Tele. Mä paljon Tää vittu loppuu. Niin saa palta. En tiiä. Mennä puhelimella viestiä, että ollaan siinä. Vittu, oottakaa apua näin. Katsokaa, siellä on toinen tappelu meno. Mä rauhoitan tota... Vittu lo! Vittu näitä, ette vie kuule mihinkään. Perkele! Mä lähen vittu. Vittuun täältä. Kumpaa matsia sitä kattois? Vittu matsilla, kato tonne sun taakse, siellä on kuolleita varmaa. Siellä on UFC Hyvä, hyvää Morto. Kyllä, näytä kyllä. Hakkaa se vartija, hakatkaa se. Nyt on tekis meni ite kevät tuota vartijaa tuossa naamassa. Se sähkö pitää vaan kaikki. Mitä mennä vitu Vartija tippui kans tippu, koska mä osaan vittu, mä en. Kunhan vittu. Mennään vittu. Juu, mennään vittu, men. Kaikki sinne. Kaikki raudoissa vittu, mennään, let's go man! Koivu perkele, mitä oot mennyt tekemään? Minkä takia sä oot vittu raudoissa? Mitä vittuu, man? Moi, Rappana! Moi, man. Mä olin sun tukene, kun sut hakattiin. Joo, mä haistoin sut siinä. Tuli Rapsukka. Heti varmaan olo. Pulkkinen! Nyt pirkule. Herran aika. Meikä ei tehnyt mitään. Ei voi mitään vittu osaa tehdä. Miksi olit niin heikko, man? Niin. Enhän pätkäsy kettää. Enhän pätkäsy. En, mä en, siis tuolla on ainut vartija kuka, siis niinku, tuolla on yks vartija tajuuttomana, ja se kuka sen laitto maihin, niin ei oo raudoissa. En ollu minä. Voi vittu teidän kanssa, mä en. Onks tää pamppu vittu kunnossa? Toivottavasti ei. Vitun raappuna siellä sekoilla heti kun Amanda ei oo vaan myös tämä. Tämä en vittu. Mitä kuurkeet et tuolla vartijalla jalassa? En tiiä kyllä edi. Silloin näyttäis olevan hiekkaa aika paljon kunnossa. Tää hakattiin, täällä alkoi joukkotappelu, niin meni estämään tätä, niin hakattiin tajuttomaksi. Juu, sillä näyttäis olevan hiekkaa aika paljon kurkussa, mä en tiedä. Saako se enää happea? Toi kyllä, toi vahvasti... Toi näyttää vahvasti siltä, että siltä on kyllä toi leukaluu mennyt paikoiltaan, vittu lähtnyt sijoiltaan tosta. Ja muutenkin toi leukaluu näyttää sillä... Vittu. Juu, leukaluu on ihan pas pois paikoiltaan ihan selkeästi. Täällä oli hirveä joukkotappelu, vittu. Se oli ihan niinku se olisi jäänyt vittu norsulaamaan alle. Mä kävin niinku 10 minuuttia pois täällä tämmöin. Joo. Vartija leukalattias. No on! Oot mun salainen vahti ja sitten jos se pettää mua siellä kyllä. Leuka on vedetty lattia. On, vittu. Vittuaka tein saada tätä puotilaa, saatana. Eivät tee tää kyritti lähtee joskeen karkuun. Mä en oo puotilaa. Tai pulkistakaan. Vittuaka tein saada tätä pulkistakaan puotilaa täällä, saatana. Mitä on ollut mitään tehnyt, vittu? Vittu, mä eikä kommista sanon kanssa, että tulee mun... Minä en alkanut kettää. Mä oon tukostu. Ei oo. No Kinnunen, nosta kädet ylös. Ei vittu, mä... En mä tehnyt mitään. Sano, että hyvä uutinen. Leuka vedetään. Vittu oikeesti, sinne meni vittu vartija leukaan lattias, mä en. Näistä eroa, antakaa ne mulle, niin mä voin. Joo, aivan varmasti. Ei ku ihan oikeesti, voin mä tähänkin ampua jo tähän. Mä enää ampu näitä kuitenkin. Meikä sais vedettää nää kaikki kolme vartijat yli oikeesti tajuttamassa, jos mä huit. Mä näen näitä matseja tuolla. Mä en tiedä. Niin. Mä olisin miettinyt sitä ennemmin, kun katsotkaan täällä. Voi vittu, se on kuollut se vartija. Kato pois se! Kuka sen hakkas? Ei ainakaan minä tai koivu. En tiedä kuka se hei! Sillä oli vittu hiekkaa, kun ruusaa kuussa. Tuo.
Auttakaa nyt saakka. Ei Tammille. Auttakaa nyt vittu. Tammille, miksi et sä soittanut mulle? Hakatkaa nää saatana. Tammille. No pirkule täällä. En mä nyt mikään. Käykää kimppuun, niin päästään pois täältä. Ei kannata käydä. Tammille on chilliä ei oo. Onks Halla-aho täällä? Kuule, Rappana, jos saa alat, niin kyllä mäkin voin vittu. Rappana, muistatko sä, kun sä menit kerran multa tajuun veks? Sä muistat varmaan sitä taktiika. No me saatais hoidettua siltä kaksi näistä aika nopeasti pois. Kenen te hakataan? Täällä on vittu tää karhuryhmä vittu alla sekunnissa, jos me nyt ruvetaan riehuun. No tämä. Joo, ei siinä on. Mitä? Mihin se menee? Onko se karkuu? Karkuun. Tosta ei saatu menettyä tajuveksi. Nordikilla on tulos jo paikalla. Hyvä se saa. Röhäsi se sylkäs oikein kunnilla, kuultiin juttu, että sillä on paljon santaa sulle. Sillä on leukalu ihan voi sijoilta, kuten näet. No näköjään. Ihan vitus se sijoilta toi leukalu vittu. Pois paikalta. Meikä löi sitä silleen, että se käänsi snowman lähti ihan selkeästi, jos sieltä tajuveks lähtee. Se ei varmaan pysty kauheasti vittu puhumaan, kun on kyllä ihan vituusti pois paikoiltaan toi leukalu. Leukalattiassa niin sanotusti. Leukalattiassa. Kino, mitä helvetin sä vedit se ykkösellä? Vittuppas siihen, niin mä kaan katsotaan. Control. Right klikki siihen selkäpuolelta. Ja sitten lyönti. Lähtee ykkösellä taju. Ihan hyvä jätkä, mut sulla on leuka lattias. Tolukol oli kyllä leuka lattias vittu. Mitä äs kakkonelta on menee? Halutaanko hallinnon? Mä vähän kokeilen sitä sun leukaa siellä. Jollain vahvasti se on. Opas tänne. Pulkkinen irti ja pulkkinen messi nyt. Hehehe. Tootte kyllä ihme heikkoja oikeesti vittu. Ei tammi. Perhanakin. Tää on mennyt iso S2. Mistä ei raudus tossa? Miksei kuka? Kutsu sitä rakia. Joka tulee tuolta. Täältä näin. Hei hei, vartija. Juoppas toita. Hei, kuka täällä on vartija? Miks tää raudus? Hei, Puotila. Puotila! Puotila karkuu. Ottakin joku Puotila karkuu. Juokse. Pääsee vittu. Puotila juokse. Ei voinu ottaa. Sillä ei ole köyttä. Voi vittu, man! Kävi semmoinen, että vie pisti hänelle rauhat ja meiltä hävisi avaini tuota. Saatit kotettiin niitä pois. Joo, what's good? Hei. Perällä hae jengi kanssa kodävi. No niin, heti pitää edellä rauhata, mutta hän kysyy avain. Mä en oo tehnyt mitään. Voit sä kutsua S2? Tää on ihan syyvuorossa. Mä en oo tehnyt mitään. Nyt sitä huulia. Mä en oo tehnyt mitään. Hyvin sä juokset kyllä toi koivunkaan vittu. Tollasta. Hyvin sä juokset vittu tää yhden kanssa täällä vaan tälle. Sulla on, sä vittu pidät yhtä kiinni. Sä pidät tota vittu koivua kiinni ja sä vaan juokset täällä. Tää pitää olla päällä. Hei vartija. No. Sä näet varmaan, että mä osoitan sua aseella, niin ota nyt se rauta pois sitä. Kuulitsä? Niin kuulitsä? Ota nyt rauta pois, tämä on mun suori pintaa. Kuulitko? Okay. Kuulitsä? Rauta pois. Otappa ne raudat pois, mä en siltä. Ei sitä makaria nyt. Kuulitko? Mitä rauta? Sitten vitu sievästi tekee tämän. Mitä vittu? Nyt on kyytiin. Noin. Ole hyvä. Hyvä filmi. Ai vittu, mä en. Aja. Mennä. Vittu, aja! Vittu, mä en rakastaa nyt sua. Punkkinen kyyti. Mikä homma? Vartija! Mikä homma? No niin, mulla on ase sun päässäkin. Ota ton pulkkiseen ja pääset sen raudasta pois, kuulitko? Mitä vittuu, man? Ota pulkkiset raudat. Onko tää pulkkinen tässä? Joo. Joo, ota raudat sieltä pois. Vittu äkkiä voice changer. Mitä vittuu, man? Pulkkina, miksi sä pääset tonne kyytiin? Mitä vittu? Laskekaa se aseen vaan ihan raudat. Mitä tää tapahtuu? Mitä tää tapahtuu, man? Pulkkinen. Ja pulkkinen vapaa. No niin, jos tiemästi nyt siinä sitten. No niin.
Hyvä ja rakastan sua. Raappana ja rauhas. Vaihda auto, otetaan mun shaft. Raappana haki meidät aseen. Mitä vittuu mä? Oi vittu. Tuolta pääsee tonne päin. Tuolta pääsee. Roopa siirrä se auto nyt vittuun sit. Siirrä se vartijat. Taakse. Kädet ylös! Mitä vittu? Vittu konaa, mä vittu sä oot testoraappana! Nyt chillisti vaan vittu. Sulla ei vittusti purkkaata chillisti mä en. Aja vaan vittu suoraan. Nyt vittuun täältä, äkkiä vaihto. Mitä voit sen sinä käytä, clonefishi, kona? On vittu. Mitä vittu sä olet testoraappana? Vittu sä oot testo! Mitä vittua? Vittu sä olet, mä en testo! Kona nyt on vittu konaa pitkästä aikaa. Vittu raappana oikeesti, mä en. Haetaan toinen auto vittu. Ja vaihtaa vaatteet vittu. Vittu mä nautin tästä. Vittu että on konaa mään. Vittu sulla on purkkaa raappana. Raappana sulla on vituisti. Hullu pelas, se oli ihan vittu